Moikka! Me ollaan SB Vantaa B16 ja me pelataan kaudella 25-26 kovaa salibändiä valtakunnallisessa sarjassa. Tavoitteena ei ole pelkästään voittaa, vaan kehittyä ihmisenä ja urheilijoina. Tähän tarvitaan muutakin kuin treenejä. Nimittäin yhteistyökumppaneita. Reissut, tuomarit, varusteet, kaikki maksaa, mutta me halutaan pitää kustannukset fiksuina perheille. Tässä tutkin mukaan sun firma voi saada näkyvyyttä ja hyvän mielen. 500 €. Kyllä nyt aina voi vähän tukea paketti. Tällä paketilla saat näkyvyyttä somessa ja pelistriimeissä. Tonnilla lähtee, nämä pojathan ovat ihan hyviä paketti. Somet, verkkosivut ja jopa logot paitoihin. 2000 €. Tässä jengissä on todellakin potentiaalinen paketti. Isot näkyvyydet, pääsponsoristatus ja kotiottelut brändillä. Oikeasti me halutaan pelata niin hyvin kuin pystytään. Juuri sä voit tehdä sitä mahdollista. Ota yhteyttä ja tuu tekemään meidän seuraavasta kaudesta huikea. Oikeasti me osataan pelata paremmin kuin puhua, mä lupaan sen. SB Vantaa.